Oppitunti 1. Perheen vauva. Nuorempi veljeni on perheen vauva, ja hän on tottunut olemaan hemmoteltu. Se on yleistä nuorimpien kanssa. Luuletko sen vaikuttavan hänen persoonaan? Ehdottomasti. Hän on itsevarma ja ulospäin suuntautunut, mutta joskus liiankin riippuvainen muista. On mielenkiintoista, kuinka syntymäjärjestys voi muokata jonkun luonnetta. Totta. Yritän rohkaista häntä olemaan itsenäisempi. Se on hyvä lähestymistapa. Sisaruksilla voi olla suuri vaikutus toisiinsa. Olemme lähellä, joten haluan auttaa häntä kasvamaan samalla, kun olen tukena. Kuulostaa siltä, että teet hienoa työtä. Perhedynamiikka on kiehtovaa. Kiitos. Se on oppimiskokemus meille molemmille. Oppitunti 2. Lausunto kaulakoru. Millaisia lisävarusteita etsit? Tarvitsen statement-kaulakorun ja muutaman monipuolisen kappaleen. Se on hieno idea. Statement-pala voi todella kohottaa asua. Täsmälleen. Onko teillä suosituksia ostoksille? Keskustassa on putiikki, jossa on ainutlaatuinen design. Voin viedä sinut sinne. Se kuulostaa täydelliseltä. Haluaisin löytää jotain rohkeaa ja silmiinpistävää. Mennään tänä viikonloppuna. Voimme tehdä siitä päivän. Olen mukana. On hauskaa tutkia ja löytää jotain erityistä. Sovittu. Etsitään täydelliset osat viimeistelemään loogiasi. Oppitunti 3. Ihonhoitorutiini. Puhdistan, kiintöyttään ja kosteutan joka päivä. Hienoa. On tärkeää pitää huolta ihostasi. Ehdottomasti. Onko sinulla suosikkituotteita? Tykkään käyttää luonnollisia ainesosia, kuten aloe veraa ja ruusuvettä. Se kuulostaa virkistävältä. Kuinka usein teet täyden ihonhoitorutiinin? 2 kertaa päivässä, aamulla ja illalla. Johdonmukaisuus on avainasemassa. Täytyy kokeilla joitain suosituksiasi. Ihoni saattaisi tarvita ylimääräistä hoitoa. Kerro kuinka se menee. Ihonhoidossa on kyse sen löytämisestä, mikä sopii sinulle. Kiitos vinkkeistä. Olen innoissani nähdessäni tuloksia. Oppitunti 4. Yksityisyysasetukset. Meidän tulee pysyä ajan tasalla tietosuoja-asetuksista ja olla tietoisia riskeistä. Sovittu. Varmistamme, että ryhdymme tarvittaviin toimiin tietojemme suojaamiseksi. Tarkistan ensin sosiaalisen median tilini. Tiedätkö kuinka säätää asetuksia? Kyllä, voin näyttää sinulle. On tärkeää rajoittaa sitä, kuka näkee viestisi ja henkilötietosi. Se on hyvä idea. Otan myös 2-vaiheisen todennuksen käyttöön turvallisuuden lisäämiseksi. Älykäs liike. Meidän tulee myös olla varovaisia lataamiemme sovellusten ja napsauttamiemme linkkien suhteen. Täysin. On parempi olla varma kuin katua, kun on kyse online-yksityisyydestä. Tehdään tästä tavallinen sisäänkirjautuminen. Ajan tasalla pysyminen on paras puolustus. Sovittu. Kiitos vinkkeistä. Tunnen nyt itsevarmemmin tietoni suojaamisen. Oppitunti 5. Päivittäistä varamuistutus. Kyllä, leipä ja munat ovat loppumassa.
Älä unohda lisätä niitä luetteloon. Hyvä soitto. Tarvitsemmeko jotain muuta kuin olemme kaupassa? Katsotaanpa jääkaappi. Saatamme tarvita myös maitoa ja voita. Katsoon. Entä viikon välipalat? Otetaan hedelmiä ja pähkinöitä. Ne ovat terveellisempiä vaihtoehtoja. Täydellinen. Pitäisikö meidän mennä yhdessä vai vuorotellen ostoksille? Mennään yhdessä. Se on hauskempaa, ja voimme jakaa tehtävät. Kuulostaa hyvältä. Nappaan listan ja voimme lähteä pian. Hienoa. Tehdään tästä nopea ja tehokas matka. Oppitunti 6. Rutiinien sekoittaminen. Yritän sekoittaa rutiinejani ja löytää harrastuksia, joista todella pidän. Hienoa. Näet, että harjoituksista nauttiminen tekee niistä paljon tehokkaampia. Sitä minä toivon. Onko sinulla ehdotuksia hauskoista aktiviteeteista? Mitä jos kokeilisit tanssituntia tai patikointia? Molemmat ovat hyviä tapoja pysyä aktiivisena. Olen aina halunnut kokeilla tanssia. Ehkä ilmoittaudun alkeiskurssille. Se on loistava idea. Se on myös loistava tapa tavata uusia ihmisiä. Totta. Etsin kursseja lähistöltä ja kokeilen sitä. Kerro kuinka se menee. Olen innoissani, kun löydät jotain, jota rakastat. Kiitos. Pidän sinut ajan tasalla edistymisestäni. Oppitunti 7. Kiitti kaduilla. Yleisö oli täynnä seikkailua ja loistoa, ja he hurrasivat innostuneesti kaduilla. Se kuulostaa uskomattomalta hetkeltä. Mitä he juhlivat? Se oli voittoparaati sen jälkeen, kun joukkue voitti mestaruuden. Voin kuvitella energiaa ja jännitystä. Sen on täytynyt olla unohtumaton. Se todella oli. Koko kaupunki kokoontui juhlimaan saavutusta. Sellaiset hetket muistuttavat meitä yhtenäisyyden ja yhteisen ilon voimasta. Täysin. On innostavaa nähdä, kuinka urheilu voi yhdistää ihmisiä. Meidän pitäisi suunnitella osallistuvamme joskus sellaiseen suureen tapahtumaan. Haluaisin. Se on kokemus, joka jokaisen pitäisi saada ainakin kerran. Oppitunti 8. Verkkokaupan tuki. Asiakkaat voivat tilata ja maksaa ostamiaan tuotteita tai palveluita verkossa ja saada tukea napin painalluksella. Se on sähköisen kaupankäynnin kauneus. Se on niin kätevä ja käyttäjäystävällinen. Luuletko, että verkkokauppa korvaa fyysiset kaupat kokonaan? Ei kokonaan, mutta se muuttaa ehdottomasti tapaamme tehdä ostoksia. Totta. Mahdollisuus verrata hintoja ja lukea arvosteluja verkossa muuttaa pelin. Ja tukijärjestelmät, kuten live chat ja helpot palautukset, tekevät siitä entistä paremman. On hämmästyttävää, kuinka tekniikka on muuttanut ostokokemuksen. Otetaan haltuun molempien maailmojen parhaat puolet online-mukavuus ja myymäläkokemukset. Sovittu. Shoppailun tulevaisuus näyttää valoisalta. Oppitunti 9. Jännitteen hajottaminen. Koen, että myös aktiivinen kuuntelu auttaa hajottamaan jännitystä haastavissa tilanteissa. Se todella tekee. Se osoittaa toiselle, että arvostat hänen näkökulmaansa. Täsmälleen.
Kyse on ymmärtämisestä ennen kuin tullaan ymmärtämään. Onko sinulla muita strategioita vaikeiden keskustelujen käsittelyyn? Rauhallinen pysyminen ja ratkaisuihin keskittyminen syyttelyn sijaan toimii hyvin. Se on hieno lähestymistapa. Se pitää keskustelun tuottavana. Se ei ole aina helppoa, mutta positiivisten suhteiden ylläpitäminen kannattaa vaivaa. Sovittu. Harjoitellaan näitä tekniikoita päivittäisessä vuorovaikutuksessamme. Kuulostaa suunnitelmalta. Kommunikointi on avainasemassa konfliktien ratkaisemisessa. Oppitunti 10. Maksuehdoista neuvotteleminen. Se kuulostaa reilulta. Voimmeko neuvotella myös maksuehdoista? Tietenkin. Mitä sinulla oli mielessä? Ajattelin jakaa maksun 2 erässä. Se voisi toimia. Keskustellaan kunkin erän aikataulusta. Entä 50% etukäteen ja loput valmistumisen jälkeen? Se on järkevää. Teen sopimusluonnoksen ja lähetän sen tarkistettavaksi. Täydellinen. Arvostan joustavuuttasi ja halukkuuttasi työskennellä kanssani. Minun iloni. Varmistetaan, että molemmat osapuolet ovat tyytyväisiä ehtoihin. Sovittu. Odottaa onnistunutta kumppanuutta. Oppitunti 11. Pitkästä aikaa ei nähdä. Hei, ei ole nähty pitkään aikaan. Miten sinulla on mennyt? Olen ollut hyvä, vain pysynyt kiireisenä työn ja elämän kanssa. Entä sinä? Sama täällä. Siitä on aikaa, kun saimme kiinni. Meidän tulee suojella itseämme ja varata aikaa näille keskusteluille. Täysin. Elämästä tulee hektistä, mutta on tärkeää pysyä yhteydessä. Totta. Mitä olet tehnyt viime aikoina? Onko mitään jännittävää? Olen matkustellut vähän ja tutkinut uusia harrastuksia. Se on ollut virkistävää. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Onko sinulla tähän mennessä suosikkikohteita tai harrastuksia? Rakastuin patikointiin ja vierailin muutamassa kansallispuistossa. Sinun pitäisi liittyä kanssani joskus. Haluaisin. Suunnitellaan jotain pian. On hienoa muodostaa yhteys uudelleen. Oppitunti 12. Vuoden aikojen sykli. Kesä vaihtuu syksyyn, sitten tulee taas talvi. Vuodenajat seuraavat toisiaan. On kiehtovaa, että luonnolla on oma rytminsä, eikö? Täysin. Jokainen vuodenaika tuo jotain ainutlaatuista ja kaunista. Onko sinulla suosikkivuoden aikaa? Rakastan syksyä, värejä, raikasta ilmaa ja kodikasta tunnelmaa. Entä sinä? Olen kesäihminen. Rakastan pitkiä päiviä ja lämmintä säätä. Se on reilua. On hämmästyttävää, kuinka vuodenajat muokkaavat kokemuksiamme ja tunnelmiamme. Totta. Se on muistutus siitä, että muutos on jatkuvaa ja luonnollista. Nautitaan jokaisesta vuodenajasta niin kauan kuin sitä kestää. Heillä kaikilla on jotain erityistä tarjottavaa. Oppitunti 13. Perintö tuleville sukupolville. Perinnön luominen tuleville sukupolville on erittäin tärkeää. Mistä meidän pitäisi aloittaa? Ehkä voimme keskittyä kestävään kehitykseen ja koulutukseen. Ne ovat avainalueita. Se on hieno idea. On ratkaisevan tärkeää opettaa seuraava sukupolvi huolehtimaan planeettasta.
Täsmälleen. Voisimme myös dokumentoida tarinoitamme ja oppituntejamme, joista he voivat oppia. Rakastan sitä. Viisauden ja kokemusten jakamisella voi olla pysyvä vaikutus. Kyse on siementen kylvämisestä tänään, joista kasvaa huomenna jotain merkityksellistä. Aloitetaan pienestä, mutta ajatellaan isosti. Jokainen yritys on tärkeä. Sovittu. Yhdessä voimme vaikuttaa tulevaisuuteen. Tämä on inspiroivaa. Otetaan ensimmäinen askel ja katsotaan, mihin se johtaa. Oppitunti 14. Tammikuun blues. Tammikuu on vuoden ensiinen kuukausi, ja tammikuussa on yleensä kylmä. Totta. On aika uusille aloituksille, mutta kylmä voi vaikeuttaa motivaation säilyttämistä. Onko sinulla vinkkejä tammikuun bluesin voittamiseen? Yritän pysyä aktiivisena ja asettaa pieniä, saavutettavissa olevia tavoitteita. Se auttaa pitämään minut positiivisena. Se on fiksua. Haluan myös suunnitella jotain hauskaa odotettavaa, kuten matkaa tai tapahtumaa. Hieno idea. Jos horisontissa on jotain jännittävää, se tekee kylmästä siedettävämmän. Tehdään tästä tammikuusta hyvä, säästä huolimatta. Sovittu. Positiivisella ajattelutavalla pääsee pitkälle. Tästä uusi alku ja mahtavaa tulevaa vuotta. Oppitunti 15. Vuosituhannen kutsu. Vuosituhannen kutsu on edelleen ohjelma, jota teidän sukupolvenne siirtää eteenpäin. Se on suuri vastuu, mutta myös jännittävä mahdollisuus muokata tulevaisuutta. Olemmeko mielestäsi oikealla tiellä tekemiemme muutosten kanssa? Jotkut osa-alueet edistyvät hyvin, mutta paljon on vielä tehtävää. Totta. Kyse on innovaatioiden tasapainottamisesta ja tärkeän säilyttämisestä. Täsmälleen. Meidän on ajateltava pitkällä tähtäimellä ja otettava huomioon toimintamme vaikutus. On innostavaa nähdä, kuinka paljon potentiaalia positiiviselle muutokselle on. Jatkakaamme työntämistä eteenpäin ja jättäkäämme perintö, josta voimme olla ylpeitä. Sovittu. Tulevaisuus on käsissämme, ja meillä on tämä. Oppitunti 16. Pysy motivoituneena. Motivaatio voi olla vaikeaa. Miten pidät itsesi raiteilla? Varmistan, että asetan selkeät tavoitteet ja palkitsen itseni valmistuttuani. Se on loistava strategia. Jaatko tavoitteesi pienempiin askeliin? Kyllä, se saa heidät tuntemaan olonsa hallittavammilta ja vähemmän ylivoimaisilta. Yritän sitä. Joskus motivaatio katoaa, kun tavoite tuntuu liian suurelta. Sen purkaminen auttaa. Ja pienten voittojen juhliminen pitää vauhtia yllä. Millaisia palkintoja annat itsellesi? Se voi olla jotain yksinkertaista, kuten herkku tai tauko tehdä jotain, josta pidän. Se kuulostaa motivoivalta. Alan asettaa pienempiä tavoitteita ja palkita itseäni. Oppitunti 17. Joogan kokeileminen. Olen miettinyt joogan lisäämistä rutiineihini. Se on hieno idea. Se sopii erinomaisesti joustavuuden ja rentoutumisen parantamiseen. En kuitenkaan ole kovin joustava. Luuletko minun kamppailevan aluksi? Jokainen aloittaa jostain. Joogassa on kyse edistymisestä, ei täydellisyydestä. Se on lohduttavaa. Pitäisikö minun liittyä kurssille vai kokeilla sitä kotona?
Tunti voisi olla parempi aloittelijoille. Opettaja voi opastaa sinua. Hyvä pointti. Etsin lähistöltä alkeiskurssia. Kerro kuinka se menee. Olen varma, että tulet rakastamaan sitä, kun pääset siihen. Kiitos kannustuksesta. Olen innoissani voidessani kokeilla. Oppitunti 18. Viestintätyylit. Oletko huomannut eroja kommunikaatiotyylissä? Kyllä, jotkut ihmiset ovat suoria, kun taas toiset ovat hienovaraisempia. Se on mielenkiintoista. Onko kulttuuritaustalla mielestäsi merkitystä näissä eroissa? Ehdottomasti. Kulttuuri muokkaa tapaamme ilmaista itseämme ja tulkita muita. Se on totta. On tärkeää olla tietoinen näistä eroista väärinkäsitysten välttämiseksi. Täsmälleen. Aktiivinen kuuntelu ja empatia voivat täyttää kuilun. Pidän sen mielessäni. Viestintä on niin tärkeä taito. Se todella on. Harjoitellaan olemaan tietoisempia keskusteluissamme. Sovittu. Parempi viestintä johtaa vahvempiin ihmissuhteisiin. Oppitunti 19. Viikinkien perintö. Ei hyökätä, mutta vaikka viikingit tunnettiin kiihkeinä sotureina, he rakensivat myös uskomattomia aluksia ja tutkivat uusia maita. Se on totta. He olivat enemmän kuin vain sotureita, he olivat taitavia käsityöläisiä ja navigaattoreita. Luuletko, että heidän perintönsä ymmärretään usein väärin? Ehdottomasti. Heidän panoksensa etsintään ja kauppaan jätetään usein huomiotta. On kiehtovaa, kuinka historiaa voi yksinkertaistaa monimutkaiset kulttuurit stereotypioiksi. Totta. Meidän pitäisi kaivaa syvemmälle ymmärtääksemme koko kuvan. Opitaanpa lisää heidän saavutuksistaan taisteluiden ulkopuolella. Sovittu. Heidän kekseliäisyytensä ja sitkeydessään on niin paljon arvostettavaa. Historia on täynnä yllätyksiä, kun katsot pinnan taakse. Oppitunti 20. Ilmaiset palautukset. Kuulostaa mahtavalta. Tarjoavatko he ilmaisen palautuksen, jos jokin ei sovi? Kyllä, he tekevät. Se on yksi syistä, miksi rakastan shoppailua siellä. Se on helpotus. Se poistaa stressiä verkkokaupoista. Täsmälleen. Voit kokeilla asioita kotona ja palauttaa sen, mikä ei toimi. Onko niillä aikaraja palautukselle? Yleensä 30 päivää, mutta on parasta tarkistaa heidän käytännöstään lisätietoja. Hyvä tietää. Varmistan, että pidän tagit päällä varmuuden vuoksi. Älykäs liike. Aina on parempi valmistautua. Kiitos vinkistä. Olen innoissani voidessani tehdä ostoksia nyt luottavaisin mielin. Oppitunti 20. Lordi Stocktonin perintö. Jo vuonna 1962 Lordi Stockton, entinen Harold Macmillan, esitti ensimmäisenä ajatuksen talouden modernisoinnista. Se on kiehtovaa. Luuletko, että hänen ajatuksensa ovat edelleen ajankohtaisia? Täysin. Monista hänen periaatteistaan kasvun ja sosiaalisen hyvinvoinnin tasapainottamisesta keskustellaan edelleen. On hämmästyttävää, kuinka eteenpäin katsova hän oli aikaansa. Mikä oli hänen suurin panoksensa? Hän korosti teknologian ja koulutuksen merkitystä taloudellisen kehityksen edistäjänä. Se on asia, jota asetamme edelleen etusijalle.
Luuletko, että hänen perintönsä tunnustetaan täysin? Ei aina. Hänen työnsä jäävät usein myöhempien poliittisten hahmojen varjoon, mutta hänen vaikutuksensa on kiistaton. Meidän pitäisi tarkastella hänen ajatuksiaan uudelleen ja katsoa, kuinka niitä voidaan soveltaa nykyaikaisiin haasteisiin. Sovittu. Historialla on meille paljon opetettavaa, jos haluamme kuunnella. Oppitunti 22. Helikopterimatka. Helikopterin potkurit pyörivät, kun nousin kyytiin. Se oli niin virkistävä kokemus. Se kuulostaa jännittävältä. Oletko hermostunut ollenkaan? Vähän, mutta lentäjä oli erittäin rauhoittava ja näkymä oli sen arvoinen. Mitä näit sieltä ylhäältä? Kaupunki näytti uskomattomalta, kuin pienoismalli, jossa oli pieniä autoja ja rakennuksia. Olen aina halunnut kokeilla helikopterimatkaa. Kauanko se kesti? Noin 20 minuuttia, mutta aika tuntui lentävän siivillä. Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Lisään sen bucketlistalleni. Se kuulostaa unohtumattomalta seikkailulta. Se todella on. Kerro minulle, kun olet valmis, niin voimme mennä yhdessä. Oppitunti 23. Isoäidin ullakko. Olin iloinen, että hän pyysi minua auttamaan ullakon siivoamisessa. Se on mukavaa. Mitä löysit sieltä? Isoäitini sanoo, että hänen ullakkonsa on täynnä roskaa, mutta itse asiassa se on muistojen aarreaitta. Löysitkö jotain mielenkiintoista? Vanhoja valokuva-albumeja, vintagevaatteita ja jopa joitain käsin kirjoitettuja kirjeitä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Se on kuin astuisi ajassa taaksepäin. Täsmälleen. Se on ollut loistava tapa olla yhteydessä häneen ja oppia perhehistoriastamme. Sinun pitäisi dokumentoida kaikki. Se on osa perintöäsi. Se on hieno idea. Aloitan sen järjestämisen leikekirjaan tai digitaaliseen arkistoon. Oppitunti 24. Verottomat ostokset. Ovatko verovapaiden liikkeiden hinnat halvempia kuin tavallisissa myymälöissä? Se riippuu tuotteesta, mutta heillä on usein hyviä tarjouksia luksustavaroista ja alkoholista. Se on hyvä tietää. Onko heillä laaja valikoima tuotteita? Kyllä, löydät kaiken kosmetiikasta elektroniikkaan lentoasemasta riippuen. Täytyy tarkistaa se seuraavan kerran, kun matkustan. Onko vinkkejä verovapaaseen ostokseen? Vertaile hintoja etukäteen ja tiedä mitä etsit. Se on helppo tarttua. Hyvä neuvo. Teen listan ja pysyn siinä. Tarkista myös määränpääsi verovapaat rajat ylimääräisten maksujen välttämiseksi. Kiitos vinkkeistä. Olen innoissani voidessani tehdä ostoksia älykkäämmin seuraavalla matkallani. Oppitunti 25. Kasvissyöjävaihtoehdot. Onko heillä kasvisvaihtoehtoja ravintolassa? Kyllä, he tekevät. Näin valikossa erilaisia kasvisruokia. Se on hienoa. Olen viime aikoina yrittänyt syödä enemmän kasvisruokaa. Minä myös. Se on parempi terveydelle ja ympäristölle. Mikä on suosikki kasvisruokasi? Rakastan hyvää kasvispaistetta tai runsasta linssikeittoa. Entä sinä? Olen kasvissushin ja falafelkääreiden ystävä. Ne ovat niin maukkaita. Meidän pitäisi joskus kokeilla kasvisvaihtoehtoja yhdessä.
On aina hauskaa tutustua uusiin ruokiin. Sovittu. Suunnitellaan päivällinen ja tehdään siitä kasvisilta. Kuulostaa täydelliseltä. Odotan sitä jo innolla. Oppitunti 26. Juoksukennät. Etsin uusia juoksukenkiä. Onko suosituksia? Ehdottomasti. Etsin paria, jolla on hyvä iskunvaimennus ja vakaus. Sama täällä. Onko sinulla suosikkimerkkiä? Minulla on hyviä kokemuksia sellaisista merkeistä kuin Brooks ja Asics. Ne sopivat pitkiin lenkkeihin. Tarkistan ne. Pitäisikö minun mennä erikoisliikkeeseen sovitusta varten? Kyllä, se kannattaa. He voivat analysoida kävelyäsi ja suositella sinulle parhaita kenkiä. Se on fiksua. En halua päätyä johonkin, joka satuttaa jalkojani. Täsmälleen. Investointi oikeisiin kenkiin tekee kaiken eron. Kiitos neuvoista. Käyn viikonloppuna kaupassa. Oppitunti 27. Lomasuunnitelmat. Kuinka kauan aiot jäädä lomallesi? Suunnittelemme viipyvän viikon. Entä sinä? Pitkä viikonloppu vasta, mutta toivon saavani siitä kaiken irti. Mitä matkasuunnitelmassasi on? Tutustu kaupunkiin, kokeile paikallista ruokaa ja ehkä päiväretki maaseudulle. Se kuulostaa rentouttavalta. Aiomme vierailla museoissa ja patikoida. Mukava. On hienoa yhdistää kulttuuria ja luontoa. Täsmälleen. Jaetaan kuvia ja tarinoita, kun palaamme. Deal. Mahtavaa matkaa. Oppitunti 28. Taideprojektit. Levitämme suuria paperiarkkeja ja teemme kuvia maaleilla tai väriliiduilla. Se kuulostaa niin hauskalta. Teetkö tätä usein? Kyllä, se on loistava tapa rentoutua ja olla luova. Millaisia kuvia teet yleensä? Joskus maisemia, joskus abstrakteja kuvioita. Se riippuu mielialastani. Haluaisin kokeilla sitä. Kuulostaa terapeuttiselta. Se todella on. Sinun pitäisi liittyä seuraani ensi kerralla. Haluaisin. Tehdään siitä säännöllinen asia. Täydellinen. Taide ja hyvä seura, mitä muuta voisimme vaatia? Oppitunti 29. Rohkea kissa. Viime yönä hän jahtasi hämähäkkiä, mutta pelkäsi koskettaa sitä. Se on niin hauskaa. Kissat ovat niin uteliaita olentoja. Yöllä hän käpertyy sänkyyn kanssani. Se on suloisin asia. Nukkuuko hän aina kanssasi? Useimmat yöt. Se on kuin pieni karvainen kämppäkaveri. Se on ihanaa. Herättääkö hän sinut aikaisin? Joskus, mutta en välitä. Hänen kehräyksensä on niin rauhoittavaa. Olet onnekas, että sinulla on niin rakastava kumppani. Olen todellakin. Hän on minun pieni varjoni. Oppitunti 30. Olympiahenki. Olympialaji on luonteeltaan todella kansainvälinen, kuten de Coubertin olisi halunnut. Toisaalta se on myös alusta kansallisen ylpeyden ja yhtenäisyyden esittelyyn.
Totta. Se on kaunis tasapaino kilpailun ja toveruuden välillä. Ovatko olympialaiset mielestäsi edelleen alkuperäisten ihanteidensa mukaisia? Suurimmaksi osaksi kyllä. Ne tuovat ihmiset yhteen ja inspiroivat huippuosaamista. On hämmästyttävää, kuinka urheilu voi ylittää rajoja ja kulttuureja. Täsmälleen. Olympialaiset muistuttavat meitä siitä, mitä voimme saavuttaa tekemällä yhteistyötä. Toivotaan, että pelien henki inspiroi myös tulevia sukupolvia. Sovittu. Maailma tarvitsee lisää tällaisia yhtenäisyyden hetkiä. Oppitunti 31. Järkyttävä löytö. Olin järkyttynyt aiemmin tänään. En ollut koskaan ennen nähnyt kissan juovan teetä. Todella. Se on niin epätavallista. Kissat yleensä välttävät kaikkea, mikä ei ole vettä tai maitoa. Tiedän. Se istui siellä ja loi teetä kuin se olisi tavallisin asia. Ehkä se oli utelias tai houkutteli hajua. Kissat voivat olla niin arvaamattomia. Luulen, että lähistöllä ryömivä tuhatjalkainen on täytynyt ensin häiritä minua. Satajalkainen. Kuulostaa aika tapahtumarikkaalta päivältä. Se oli. En koskaan unohda näkemystä, jossa tuo kissa siemaili teetä niin rauhallisesti. Luonnolla on aina tapa yllättää meidät, eikö niin? Täysin. Tällaiset hetket tekevät elämästä niin mielenkiintoista. Oppitunti 32. Ratkaisujen löytäminen. Olen keskittynyt löytämään ratkaisuja joihinkin työn haasteisiin, ja se on ollut todella palkitsevaa. Se on erinomaista. Mistä saavutuksista olet tähän mennessä ylpein? Onnistuin virtaviivaistamaan prosessia, joka aiheutti viivästyksiä, ja sillä on ollut valtava ero. Se on vaikuttavaa. Tuntuu varmasti hienolta nähdä ponnistelusi tuottavan hedelmää näin konkreettisella tavalla. Se tekee. Olen myös työskennellyt tiimiviestinnän parantamiseksi, mikä on muuttanut peliä. Viestintä on niin tärkeää. Miten lähestyit asiaa? Otin käyttöön viikoittaiset lähtöselvitykset ja rohkaisin kaikkia jakamaan ideoitaan avoimesti. Se on loistava strategia. Se luo yhteistyökykyisemmän ympäristön. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka pienet muutokset voivat johtaa suuriin parannuksiin. Oppitunti 33. Juhla-asuideoita. Tänä iltana on juhlat, enkä ole varma mitä laittaisin päälleni. Onko ideoita? Mitä jos kokeilisit trendikästä haalaripukua? Se on tyylikäs ja mukava illanviettoon. Haalari. Se on mielenkiintoinen valinta. En ole koskaan ennen käyttänyt yhtäkään. Se on loistava tapa erottua joukosta, ja voit varustaa sen juhlien tunnelmaan sopivaksi. Se kuulostaa hauskalta. Luuletko, että rohkea väri tai neutraali sävy toimisi paremmin? Rohkea väri antaisi ehdottomasti julkilausuman, mutta neutraalit ovat aina tyylikkäitä. Taidan hakea jotain rohkeaa. Se on sentään juhlat. Täydellinen valinta. Näytät upealta ja tunnet itsesi varmaksi. Kiitos ehdotuksesta. Olen innoissani kokeilla jotain uutta.